No mutta huomenta päivää. Näin se elämä täällä Otrasvillakessa vaan pyörii. Tässä on meikän pyykit. $1 maksu 1,5 kiloa vaatetta lämpimäksi. Ja nyt mä menen uimaan ja sen jälkeen syömään. Sen jälkeen alkaa päivän työt. Eilen illalla oli hirveä ukkosmyrsky. Oli torpedokulma täällä ihan lähettävillä. Räjähti siis ihan katon vieressä salamoita 100 metrin säteellä. Semmonen. Vain minä ja lehmät. Aamu alkaa siis hyvin pitkälti tällä tavalla, että uimapöksyt jalkaa ja kohti biitsiä. Ja tuossahan tuo meri nyt on, niin minä menen uimaan. Sitten seuraavaksi vähän safkaa. Röökiaskit Kambodžassa maksaa ihan törkeen vähän. Tää on 25 donaa. Jos tahtoo lopettaa röökiämistä, niin tänne ei kannata tulla. Koskaan. Jokainen ymmärtää, että jos $1 saa 4 askia röökiä, niin se on halpaa siinä. Tässä on hyvin pitkälti meidän projekti seuraavaksi päiväksi. Joudun käyttämään siis vanhoja sähköjohtoja. Se yksi vanha johto niin oli siis vähän niinku paskava. Joten se koko tämän yhden voimalinjan niin poltti koko paskan siis niin sanotusti. Koska täällä ei siis ensinnäkään niinku tässä husollissa niin täällä ei käytä sulakkeita, jotka niinku estäisi tämmöiset tapahtumat. Joten se johto mikä palo, ei tee enää yhteen. Mutta se kuitenkin on semmoinen 20 metrin johto, joka tulee suoraan niinku pääkytkimeltä joka paikka. Ja se palo paskaksi, joten periaatteessa se tarkoittaa minun osalta sitä, että meikä on täällä jumissa korjaamassa sähköjä. Tässä on meidän vessa. Meikä on tehnyt vapaaehtoisena näitä sähköhommia täällä, niin kuin siis asutusta ja tämmöistä vastaan. Ja suomalaisella mentaliteetillä meillä pitäisi 4 tuntia päivästä tehdä töitä, jotta saisi vähän niin kuin ruokaa ja asua täällä. Niin on tehnyt 8-7 tuntista päivää ja tänään olisi ollut full moon party. Ja kaikki frendit on Kourongilla full moon parteissa. Meikä on uurastanut sähköjen kanssa ja seuraavat 2 päivää vielä varmaan uurastan. Ja toivon, että jotakin hyvitystä tämmöisestä. Käytännössä se oli meikän virhe, mutta kun sulla ei anneta työkaluja, jolla mitä testataan, että onko liitos hyvä uhiperkele. Nyt alkoi salamoimaa. Ilotulitteita. No anyway. Jos sulle ei anneta työkaluja, millä testataan liitoksia, ja sulle ei anneta kuin ruuvimeisseliä, ja sitten siitä lähdet tekemään sähköistykset yhteen kohteeseen, yhteen huoneeseen kokonaan, niin juh. Taivas on täynnä siis tämmösiä, mitä nämä on nämä jotakin mantroja vai mitä ne laittaa ilmaan, mutta tosi nätti. Kaikki on ihan hyvin. Suomalainen tapa lähestyä asiaa. Juoda kännit. Haista sinä itse. Did you Tuolla siis suoraan yläpuolella ja täyden kuun alla. Mitähän No saakeli viekö munkkeja iPadit käessä ottamassa kuvia ilotulituksista. Thank you.
mä syöttää meitä täällä kuin hullut. Tunkee riisiä suuhun. Täällä on saatana mummut ja ukit ja siskonpapaat ja kaikki tanssimassa tämmöseen musiikkiin. Mummot juoksee kauheasta karkuun ja kaikki tekee mitä haluaa, mutta meleekö main jytää? Ihan vitsin uskomaton fiilis. Kattokaapa tätä nyt. Täällä näette minun asennukset. Tää on kyllä vähän... Onkohan tämä mun pala? Tää on saattanut palaa yhteen, mutta katsotaan. Eli homman nimi on seuraava. Sain kaikki sähköt toimimaan heti aamusta. Fiilis 99% se hyvä. Seuraavana testataan niin kuin tämä meidän kytkemään huoneen sähköt. Eli tuota, siihen sitten katsotaan. Täällä on tosissaan tämä huone. Tässä on siis pääkeskus. Tuon yhden kytkimen alla on kaikki sähköt, eli jos jossakin tulee oikosulku, se polttaa kaiken tänne asti. Ja käytännössä kaikki syttyy palaamaan, koska... Niin. Eli paloturvallisuus täysi 10, mutta katsotaan kuitenkin nyt ekana tämän. Meillä on täällä Open Stage, joka meinaa sitä, että kuka vaan saa mennä soittamaan, mitä vaan soitetaan haluaa. Siisti päivä ollut kaikin puolin. Sähköhommat mennyt hyvin, kaikki hommat mennyt hyvin. Onko päässyt jammaille tuossa lavallakin? Kaikki hyvin. On vielä enemmän. Huomenta päivää. Ilmeisesti meikäläinen on kyllä ainut sähkömies. Ja sen takia tuota, on sanonut, että jo 2 työtarjousta ihan naapurista. Nyt sitten lähettää kohta. Austin, say hello to me. Hi. Jake, say hello. What's up? Fab, say hello. Lily, say hello to camera. Hello! Yeah. Where's that been? This whole... Was that on top of... in there? On this shelf? Oh, no, it's been on my... somewhere there. We'll take a virtual tour on the day you're leaving. Yeah, yeah. There's no... Tossa ei tuota vielä lamppua, mutta muuten... Tässä pitää. Vientoliin oli kyllä ikävä oli suuri, että tuo äskeinen paikka, meillä oli tosi hyvä porukka siellä. Niin. Mutta välillä pitää lähteä jatkaa matkaa, jotta näkee uusia juttuja, ei vielä liikaa jumittautua mihinkään. Oli tarkoitus yllättää friendit silleen, että olisin hypännyt samaan linkkuun ilman, että ilmoitin heille, sanoisin, että me on menossa tänään Vietnamiin, joten Jani on minäkin samalle saarelle. Ja sanovat, että 1.30 lähtee linkku, ja tämä oli viimeinen linkku, 1.30 mikä meni, ja hyppäsin tähän, mutta ei ne ollutkaan täällä, ne varmaan on jollakin yksityisellä sitten menossa sinne, mutta toivottavasti jossain vaiheessa siellä saarelle, kun pääsen, niin törmään siellä heihin sitten, tähän on nimittäin yllättä. Hauska. Ensimmäistä kertaa elämässäni mikä on miljonääri. Mitäs siihen sanotte? No,
On minä aina sanonut kaikille, että minun se joku päivä vielä tulee miljonääri, niin tässä sitä nyt ollaan. Tässä sitä nyt ollaan, juu. Homman nimi on seuraava.